oikein hyvää yötä, vai voiko sanoa jo aamua, sinne päin. Kello on 2.50, eli 2:50 yöllä ja perjantai-aamu. Ja tässä olisi ollut enää semmoinen 4 tuntia päivystystä, niin olisi loppunut tämän viikon päivystys, mutta tulihan se perkele vielä viime tingalla se keikka vielä ennen aamua. Eihän siinä hittoakaan. Ainakin on rauhallista ja hiljaista tää liikenne tähän aikaan. Muutama hassu auto tulee vastaan. Olisiko niistä osa takseja? 3 aamulla ja perjantai. Hyvää sitä tulevaa teille kaikille. Ja oikein mukava. En osaa sanoa, millainen keli on tänään tulos. Nyt ei ainakaan sada, mutta taivas on ihan pimeä. Niin vaikea sanoa, onko aurinkoinen keli vai pilvinen keli. Ja tähän aikaan. Mut joo, tosiaan keikka pukahti tonne Oulunkylään ja käydään tekee pois. Ja vielähän mä kerkeen varmaan sit semmonen hyväs nykyis 2.5 tuntia nukkuu. Eihän siinä mitään, ennen kuin lähdetään aamusta töihin. Ihan hienoa, taas on päivystys, viikon päivystys 24/7 takana. Kohta puoli ja viikon loppu alkamassa ja näin. Täytyy sanoa, että aika hiljainen päivystys oli tää viikko. Mutta sillä mennään mitä tulee. Mut kiva, kun oot vähän aikaa ookaamassa mun kanssa, niin kuunnellaan tässä vähän musiikkia. Joo, tosiaan tämmöstä huoltohommaa kun teette ja alatte päivystää, niin se on sit semmoista 24/7, että se saattaa tulla mihin aikaan vaan vuorokaudessa se keikka. Siinä ei ole mitään kelloaikoja, että jos se tulee vaikka tähän aikaan, jos se on niin pitkä keikka, että se kestää tuonne aamu 7, niin sit suoraan vaan päivätöihin siitä ja siinä hittoopaa. Tosin siinähän sitten tulee vastaan sit taas ne viikkolevot ja muut korvaukset, jos tulee se tietty määrä ylittyy, ettei ole sitä lepoaikaa, niin se lasketaan myös sitten siinä mukana, mutta tässä nyt ei ole siitä kyse. Tässä se ei vielä toteudu, mutta semmoista on päivystys. Kun se pirahtaa se puhelin, niin se pirahtaa. Silloin se on vaan lähettävä. Onks tässä kohti muuten satanut vai näyttääks? Eikö se on vaan aamuja tai tämmöstä aamuja huuretta? Ei tää satanut. Siellä on sellit ihan hiljainen. Sellin bensan ei oo ketään siellä. Mutta joo, ei mitään näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ei hyrätkää, hyvää huomiseen aamuun ja tähän aamuun. Ja mukavaa perjantaita kaikille. Mä jatkan tuonne työkohteeseen. Se on morjensta.